Rintajoki autoliikkeestä Parkkisioni morjesta. Käydään seuraavaksi läpi kemiallisen WC:n tyhjennyskonstit, miten saadaan WC:n kasetti tyhjennettyä. Tämähän yleensä lankia matkailuauton tai vaunun isännän harteille tämä homma. Tämä on ihan mukava, lepponen, pikkuinen iltapuuha. Eli ensimmäisenä täällä on kasetin pohjassa yleensä liipasi, jota nostamalla saadaan kasetti vapautettua kotelosta. Ulos vetämällä saadaan kasetti ulos. Ja leirintäalueella huoltoasemilla on WC-kasetin tyhjennyspaikat olemassa, mihin nämä tyhjennetään. Putki kääntyy siitä kasetin päältä ulos. Putken päästä korkki auki ruuvaamalla. Täällä kasetin perässä on tämmöinen nappi, joka on korvaus ilman nappinaa toimii, jolloin tavara tyhjenee vähän helpommin kasetista. Nappi pohjaa ja asianmukaiselle paikalle tyhjennetään kaseet. Ja totta kai tyhjennyksen jälkeen muutaman kerran kannattaa täyttää vedellä ja vähän heilutella, jotta kasetti varmasti puhdistuu. Sitten jos haluat reseskellä kasettia, niin täältä pääset kasettiin käsiksi läpän livuttamalla eestä. Ja siitä vivusta vääntämällä pääsee ihan kasettia ulkokauttikin peseskelemään ja putsaileen kuntoon. Ei muuta kuin luukku kiinni ja läppä paikoille ja kemiallinen WC-aine sisään ja uuteen täyttöön. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com